Ootteko te arponut? Vase 2-0. Vaihtuu 1-2. Hei, sen verran vielä, että mä en kerennyt ilmoittais mitään, eikä te aloititte. Eli pelataan miesten kuntoluokan ottelu Hannu Niemistö vastaan Mika Saarimaa. Ensimmäinen erä 1-2. Vaihtuu 3-1. Se oli Ali syöttö, mutta ei väli. 2-3. Vaihtuu 4-2. Viisi, kaksi. Vaihtuu 3-5. Vaihtuu 6-3. Vaihtuu 4-6. Vasen 5-6. Vaihtuu 7-5. Vaihtuu 6-7. Väärin. Vaihtuu 8-6. Net pallo. Yhdeksän, kuusi. Vasemmalta eräpallo, 10-6. Vaihtuu 70 eräpallo. Erä Saarimaalle 11.7,5 minuuttia.
15. Pelataan toinen erä. Saarimaa johtaa erin 1-0. 0-0. Play. Ali oli syöttö. Stop! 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 Syöttö oli alle. Yksi nolla. Vaihtuu. 1-1. Vasen. 2-1. Syöttö oli tällä kertaa oikein. 3-1. Vasen. 4-1. Vaihtuu. 2-4. Vasen. 3-4. Oikealta. 4-4. Vaihtuu. 5-4. Kuusi, neljä. Seitsemän, neljä, vasen puoli. Vaihtuu. 5-7. Vaihtuu. 8-5. Yhdeksän, viisi. Oikealta eräpallo 10-5. Erä Saarimaalle 11-5.
Pelataan kolmas erä. Saarimaa johtaa eri 2-0, 0-0. Kaksi nolla. Oikea 3-0. Vasen 4-0. Oikea 5-0. Yksi viisi. Kuusi yksi. Seitsemän yksi. Vasen 8-1. Yhdeksän yksi. Vaihtuu 2-9. Kolme yhdeksän. Kymmenen kolme ottelupallo. Erä ja ottelu Saarimaalle 11-3, ottelu 3-0.